Yle Uutisluokan tavoitteena on parantaa nuorten medialukutaitoja ja lisätä heidän kiinnostustaan ympäröivää yhteiskuntaa ja ajankohtaisia aiheita kohtaan. Nuoret tekevät Uutisluokassa itse uutisia omista aiheistaan ja näin he saavat kokemusta siitä, miten uutiset syntyvät, miten suuri merkitys on näkökulmalla, kuinka tietoa ja lähteitä tarkistetaan ja miten uutiset ylipäätään syntyvät. Uutisluokassa ovat mukana 11-18-vuotiaat nuoret ja toiminta huipentuu keväisin Uutisluokan päivään, jolloin nuorten aiheet ja uutiset näkyvät Ylen kanavilla ja verkossa. Nuorten apuna uutistyössä ovat Uutisluokan uutiskummit eli Ylen journalistit. Uutiskummit vierailevat kouluilla ja kertovat työstään, lähdekritiikistä, valeuutisista ja ylipäätään sananvapaudesta ja vastuusta. Uudet mediakasvatuslinjaukset tukevat loistavasti Yle Uutisluokan toimintaa. Niissä on nostettu esille erityisesti paikallinen ja alueellinen mediakasvatustyö, jota Uutisluokka tekee kattavasti ympäri Suomea Ylen aluetoimittajien avulla, aina Utsjoelta Helsinkiin asti. Myös linjausten arvopohja, ihmisoikeudet, sivistys, moninaisuus ja yhdenvertaisuus näkyvät Uutisluokan toiminnassa. Meillä on mukana kaikenlaisia nuoria, myös erityisryhmiä, kuten kehitysvammaisia nuoria. Linjauksissa on nostettu esiin myös se, että mediakasvatuksen tulee olla ajassa kiinni, relevanttia ja ajankohtaista. Tätä työtä Uutisluokka tekee Yle Triplet-palvelun avulla. Tällöin opettaja voi käsitellä ajankohtaisia asioita ja uutisia oppitunneilla. Tripletissä julkaistaan 3 uutisvideota joka arkipäivä ja valmiit tehtävät ajankohtaisten asioiden käsittelyyn yhdessä oppilaiden kanssa. Erityisesti kriisiuutisissa huhut ja väärä tieto alkavat levitä ja tällöin on erityisen tärkeää yhdessä opettajan kanssa keskustella uutisesta, joka saattaa herättää myös pelkoa koululaisissa.